Thank you.
Näin kaikui Sergei Rahmaninovin pianokonsertto numero 2 C-molli täällä Helsingin musiikkitalossa. Ja mahtavat suosionosoitukset saa illan solisti, korealainen Jorun Son, joka tässä kumartaa ja taputtaa sitten myös Radion sinfoniaorkesterille. Dimas Slobodin kättelee Petri Aarniota ja Paula Sönkvistia, konstimestareita, ja nyt sitten käsi kädessä solistin kanssa kumartaa yleisölle tämän hienon esityksen jälkeen.